Mitä hitaammin tippuu, Hei, tervetuloa kanssamme valmistamaan herkullista ruokaa hauduttamalla. Kyllä, arvonpesä on juuri tätä varten suunniteltu. Hyvä. Ja sit mulla on tässä tämmönen valmis ruskea kastike, eli ihan tollanen pussikastike. Hyvä. Sitten nyt lisätä. Syy täällä sitten. Hyvä. Otetaan kiehumaan. Joo. Elikkäs nää on nyt siinä vaiheessa aivan istun näin sille. Oi, ottavaksi narmi pesä. Jaha. Noin. Kansi. Joo. Kiinni. Mites kauan tämmönen lasten herkku nyt kestää kypsyä täällä armipesässä? 3 sekuntia. Hyvä. 3 sekuntia. Päivä. Jolla nyt Joo, meidän lihapullista valmistettu. Joo, ruoka. Hienoa. Ja lisää terveellisempää ruokaa. Meidän hienoa. Ruokaa. Hienoa. Pohjaan, eikä sinun tarvitse jättää ruokaa uuniani päälle. Kypsäksi Vai mitä, Mikko? kolme Meidän ruoan pitäisi olla nyt valmis. En olisi uskonut nuo lihapullat Joo, ja sit jätetään 5 minuutiksi. oloa. Lop. Sitä armipesässä me säästetään siltä. Päästät aikaa ja Jos filettäkin paistat. vaivaa tässä armipesässä. Joo, eli tässä tapauksessa noin tunnin verran. Okei. Lalaksi on ollut. Hienoa. Tällä Joo, sen oma lihapulla. Valmis. Vähän lihapulla. kertaa me Lihapulla. Noin. Jauhelihaa, sipulikeittoa, jauhoi, kananmuna, kermaviili, mausteet. Musta ja valkovippuri sekä paprika. laitatko mitään mausteita? Ei, mä en laittaa se. Pesä. Pesässä. Hyvä. Kiehahtanut kala. ruokaa. Hei. Armit. Joo. Tervetuloa. Kala. Nomalla. Hyvä. Tässä kala. Mulla. Käyttää. 5 markkaa. Mut kukapa meistä loppujen lopuksi nauttii pesästä? Hienoa. Hyvä. Joo.